hakkurista hajosi moottori tuossa 3 vuotta sitten ja Pussiprolta löytyi moottori ja saatiin aika nopealla toimituksella se tänne. Se onnistui aika hyvin. Yljoki-Metsäenergia on yksi Suomen tällä hetkellä suurimpia metsähakkeen tuottajia ja sivutuotteiden kuljettajia. Pussiprolta on tilattu varaosia moottoreihin, jarruihin, sammutinjärjestelmien huoltoja, asennuksia ja vaihtomoottori. Edulliseen hintaan markkinoilla ja toimitukset on onnistunut aina. Viime talvikin oli sellainen, että hakkeista oli koko ajan pulaa ja lopussa. Että jos olisi tullut viime talvena moottoririkkoja, niin olisi ollut aika kiire.